Ruoka olisi kohta valmista. Hei, mikä on? Onko sulla kaikki hyvin? Kaikki kyllä järjestyy. Pää kiinni! Sä olit siis Samu. Joo. Okei, no jees. Aloitetaan sitten vaikka sillä, että miten sä voit. No, samalla tavalla kuin mitä muutama päivä sitten kun soitin tänne, että en hyvin. Mitä opiskelet? Psykologiaa. Kun aloit voimaan huonosti, niin millaisia tunteita sä koit? Yksinäisyyttä, epävarmuutta, ahdistuneisuutta. Ties mitä. Kerroitko sä jollekin muulle näistä sun tuntemuksista? Mä soitin silloin pikkusiskolle. Se auttoi silloin hieman, mutta hetkellisesti, mutta ei erityisemmin. No, siihen yksinäisyyteen, niin onko sä kokenut sitä noin viime aikoina? No ei mulla silleen erityisemmin ole kavereita, että mulla on toki kämppis, Juusa, se opiskelee kauppista. Toivoisitko sä, että sulla olisi enemmän ihmisiä sun ympärillä? No sinällään kyllä joo, tai... No mä haluaisin kuulua johonkin, mutta koen sosiaaliset tilanteet enimmäkseen vaan kuormittavina. No en koe omavani erityisen hyviä tunnetaitoja, että jos mä oon yrittänyt ilmaista itteeni, niin mä koen, että mä oon tullut joskus väärin ymmärretyiksi, että muut ei ole ihan ymmärtänyt, että mitä mä tarkoitan. Tai sitten mä vaan, en mä tiedä, yritän vaan liikaa. Samalla koen, että mulla ei se ole mitään, erityisemmin mitään annettavaa sosiaalisessa tilanteessa itsestäni. Sitten jonkin ajan päästä mä päädyin jopa sellaiseen ajatukseen, että kukaan ei tarvi mua. Ja sitä kautta päädyin sitten saman tien sellaiseen ajatukseen, että jos musta kerran ei ole mitään hyötyä, niin miksi vaivautua edes nousee sängystä ylös? Joo, sä sanoit aiemmin, että et koe omaavassa kovinkaan hyviä tunnetaitoja. Koetko sen johtuvan lapsuudesta? Mites sun vanhemmat on kasvattanut sua? No ei kyllä isommin olla puhuttu tunteista kotona, että mun isä oli alkoholista. Yläasteelle asti se löi äitiä ja kuritti mun siskoa. Joskus se hakkasi jopa mua. Ja sanoi, että mä oon heikko ja huono lapsi. Että musta ei ikinä tule kunnon miestä. Jos mä huomasin ilmapiiristä, että joku oli vikana tai jos faija tappeli mutsin kanssa, ja jos mä koitin kysyä, että mikä on, niin sitten äiti vaan sivuutti kysymyksen, että ei ole mitään hätää, kaikki on hyvin. Vaikka selvästi oli. Kukaan ei ikinä antanut mulle vastausta vastaaviin tilanteeseen.
No, sä näytät pahasti vertailevan itseäsi muihin. Ja mielestäni taisit mainita ekalla kerralla, että sä koet olevasi jotenkin huonompi kuin muut. No niin, no. Kenties. Toisaalta vaikka mä tiedostan asian, että niin kuin, ja silleen yritän olla itselleni armollinen ja tälleen näin, mutta silti vaan niin kuin toinen ääni mun päänsä vaan hokee vaan, että pitäisi jatkuvasti vaan olla jotenkin fiksumpi tai jatkuvasti vaan jaksaa tai tietää enemmän tai olla parempi jollain lailla. No, tarviiko sun osata kaikki? Tarviiko sun tietää kaikki? Olla vahva ja viisas kaiken aikaa? Mitä pidempään mä oon ollut tällä alalla töissä ja mä oon nähnyt lukuisia asiakkaita ja mä oon tajunnut, että ammattilaisenakin on loputtomasti asioita, joita mä en tiedä. Ja totta kai mullakin tulee niitä päiviä, kun mä en vaan jaksa. Ei pysty. Ei jaksa millään. Ja niitä tulee ihan kaikilla. Kun asiaa ajattelee syvemmin, vaikka et olisikaan täydellinen, mitä pahaa siitä oikein johtuu? Oli kyseessä sitten elinympäristö, elämänhistoria, etninen tausta, ammatti, taloudellinen menestyminen. Se ei kuitenkaan, mikään niistä ei liity siihen, että ootko sä parempi ihminen kuin muut. Koska ihmiset on erilaisia. Jokainen meistä kehittyy elämässään omaan tahtiin. Okei, joo, mä tajuun ton. Mut mikä sitten on ihmisarvon mitta? Siis, ties kuinka pitkään mä oon ollut vaan tällainen tyyppi, joka vaan suorittaa, on todella itsekeskeinen ja sisäänkääntynyt, hakee jatkuvasti joten riittävyyden tunnetta tai todistuksia siitä, että olisi jotenkin riittävästi. Ja mä kyllä tiedän mitä mä haluan. Mä toivon, että mä voisin auttaa ihmisiä niiden mielenterveysongelmissa. Mutta mitä se kertoo musta muka sen lisäksi? Mikä määrittää mut? Millainen mä olen? Mikä on minä? No, teot määrittää elämässä sen, keitä me ollaan. Ja millaisiksi me kehitytään. Ja miten me toimitaan erilaisissa ympäristöissä. Ja tekoja taas ohjaa uskomukset. Ja uskomukset muodostuu tunteista ja ajatustavoista. Voi olla, että tällä hetkellä sä oot sellainen ihminen, mitä sä oot nyt kuvaillut mulle. Ja sulta ei kuitenkaan puutu mikään, mikä olisi kehityksen tiellä kohti parempaa sua. Sä tiedostat itsestäsi jo aika paljon.
kun et vielä täysin tiedä, millainen ihminen sä oot, niin ehkä voisit miettiä asiaa silleen seuraavan kysymyksen tavoin. Millainen ihminen sä haluat olla? Moro. Hei. Hei, tuli tässä semmonen juttu mieleen, että huittaisiko sua kenties mennä heittelemään vähän korista tuonne kentälle koulun lähellä? No siis toki, mikäs siinä, ei mulla tässä mitään ihmeempää. Mä otan kauppiaan huomassa. Okei, kiva. Mä ymmärrän kuitenkin jossakin määrin, että miten sul menee, että vaikka ei mulla nyt itselläni ole ollut mitään sellaisia masennusta tai mitään tällaisia suurempia kriisejä, mutta miten se nyt sanottais? Oon mäkin itteeni toisiin verran. Että esimerkiksi toi mun pikkuveikka, että se rupesi tässä nyt jonkun aikaa sitten laittaa elämäänsä kuntoon. Rupesi käymään salillakin. Sitten kun se alkoi olla siinä enemmän tikissä kuin meikäläinen, on vähän tällainen ruupelo kuitenkin, niin mä aloin siinä sitten vähän itsekin pohtimaan, että pitäisikö munkin. Mutta ajattelepas, mä rupesin siinä sitten miettimään, että mitä vitun väliä sillä on, että mitä ne toiset ilmaa. Ne ei ole kuitenkaan kuin mä. Tai sä. Mutta mitä mä nyt sitten ydinpointin tästä heittäisin, että sä oot ihan mahtava jätkä. Mutta sulla on aika paha tarve suorittaa. Anna itsellesi armoa enemmän. Sä oot aivan mahtava hemmo, mutta sä et oikein itse sitä tunnu tajuvan. Anna itsellesi armoa, tee asioita enemmän sen perusteella, mitä sä haluut tehdä ja mitä sä haluut tuntea, kun mikä saa sut vaikuttaa paremmalta toisten silmissä. Tajuuks sä mitä mä haen takaa?
Mennään. Joo. Miten sulla muuten sujuu syksyn ylioppilaskirjoituksia lukeminen? No kuule. Muuten ihan hyvin. Terkka kyllä menee. Mut matikka on ihan hirveetä. Mä en vittu osaa yhtään mitään. Eikä mulla ole ketään, keneltä pyytää jeesiä. Ja vaikka kuinka koitan katsoa jotain opetusvideoita, niin mä en siltikään osaa. Ja mua ahistaa. Joo, mutta hei, ei siinä, et sä voi tehdä muuta kuin vaan parhaas. No, mä en silti osaa. No se nyt menee sitten vaan miten menee. Miten jos mä kusen? Miten sit menee niinku kevään lukusuunnitelma uusiksi? Ja mitä jos mä en pääse niistä keväänkään kokeista läpi? Sitten mä en valmistu ja joudun uusiin vittu seuraavana syksynä. Ja vaikka mun pääsinkin läpi, mitä jos mun pisteet ei riitä? Lukee vaikka psykaa tai ees varhaiskasvatusta. No onko sillä toisaalta mitään väliä, vaikka sä kävisitkin lukion 3,5 tai sitten 4 vuoteen? Oli sitten kyse siitä, että sä joutuisit kirjoittamaan ihan uusiksi tai sitten vaan, että tästä vaan korotat, jos et ole tyytyväinen? No, en mä tiedä. Mitä jos mä yritän ja teen kaikkeni ja mä en siltikään onnistu? Mitä jos asiat ei mene niin kuin mä toivon? Niin no, silloin se ei ole kuitenkaan siitä kiinni, etkö sä ois yrittänyt ees. Ja sä et kuitenkaan voi tietää varmaksi, että mitä tää elämä tuo tullessaan. Ihan sama miten hyvin sä varautuisit kaikkeen. Sä et voi tietää varmaksi huomista tai ees siitä, miten tää loppupäivä tulee menemään. Ja mä uskon kyllä, että sä pystyt elämään sen kanssa kuitenkin. Ihan sama miten se sit menee. Että mitä ikinä tää elämä tuokaan vastaan, niin sä selviät siitä kyllä jotenkin kuitenkin. Niin. No joo, I suppose. Oot sä muuten käynyt juttelemassa kenenkään viime aikoina? No, en mä lukion jälkeen oo. Tai niinku sen lukion alun jälkeen. Mut nyt mä itse asiassa on ensi viikolla just menossa pääsemässä puhumaan tolleen psykologille. Tekee varmaan hyvää tälleen ennen kirjoituksia. Kävimme sit siellä 1 tai 5 kertaa. Jes, no niinpä. No se on hyvä hei. Joo. Mites sä? Miten sun terapia? No kiitos, joo, ihan hyvin. Että oon saanut kyllä ihan hyviä vinkkejä sieltä, mutta nyt kun mitä pidemmälle se on jatkunut, niin mä oon kyllä tullut vähän siihen tulokseen, että en koe ehkä tarpeelliseksi enää jatkaa sitä. Nyt kun sitä rupeaa pohtimaan, niin pohjimmiltaan mä saatoin ehkä kamppailla sen takia, koska mä en tiennyt, että kuka mä vittu olen. Mutta no, se olisi kyllä tosi tärkeää olla tietoinen just kaikista itseensä liittyvistä puolista, että tietää millainen on. Vähän niin kuin Sokrateskin sanoi, että tunne itsesi. Että se itse tuntemus on kyllä just tärkeä juttu, koska jos sulla ei ole mitään käsitystä, että millainen sä oot, niin sitten siinä on vähän vaikeaa tehdä yhtään mitään itteensä tai elämään ylipäätään liittyviä valintoja, jos sä et edes tiedä, että mitä sä haluat tavoitella tai saavuttaa. Pojakin oli kyllä väkivaltainen alkoholisti luultavasti siksi, koska se saattoi olla jonkinlaisessa puutostilassa. Ehkä sekä ei tarkkaan tiennyt kuka on. Mut sillä on varmaan vähän sama ongelma. Joo.
Sekin tarvitsisi kyllä apua. Jep. Mä en ehkä muuten ikinä ole tarpeeksi sanonut sitä. Mutta mä oon tosi kiitollinen siitä, että sä oot ollut aina mun tukena. Mut sitten siihen ei aina ollut apua. No joo, eipä siinä mitään oikeastaan. Varsinkin silloin pienempänä, niin mä en itekään oikein tajunnut mistään mitään, niin mä koisin oikeastaan vaan mun velvollisuudeksi.